Vappu. Vappua juhlitaan toukokuun ensimmäisenä päivänä. Se on kansainvälinen työväen, ylioppilaiden ja kevään juhla. Mitä vappuna juhlitaan? Nykyään vappu on enemmän opiskelijoiden juhla. Se on myös työn päivä ja työväen juhla. Vappuna juhlitaan kevättä. Se on koko perheen karnevaali. Mitä vappuna juodaan? Vappuna juodaan simaa. Sima on vappujuoma, jota ihmiset tekevät itse kotona. Valmistus kestää noin viikon. Simassa on hyvin vähän alkoholia. Simaan laitetaan myös rusinoita. Jotkut juovat myös kuoharia, eli kuohuviiniä. Mitä on vappuna syödään? Vappuna syödään munkkeja, tippaleipiä ja muita herkkuja. Mitä vappuna tehdään? Vappuna käydään torilla. Siellä myydään herkkuja, leluja lapsille, naamareita. Lapsille ostetaan isoja ilmapalloja. Vappuna on työväen marsseja ja poliitikot pitävät puheita. Onko vappu vapaa päivä? Joo, se on vapaa päivä. Jos vappu osuu arkipäivään, se on palkallinen vapaa, eli silloin saa arkipyhäkorvauksen. Tästä on sovittu työehtosopimuksissa. Vappu on myös liputuspäivä. Mikä on vapun alkuperä? Vappu on tosi vanha juhlapäivä. Suomen kielen sana vappu on tullut sanasta valborga, valpuri. Vappua on juhlittu jo keskiajalta saakka, eli monta sataa vuotta.